Joo, tässä taas. No, terveyspommi on viritetty Suomessa. Tää, no, pandemian aikana, tässähän oli pelkoa siitä, että terveydenhuolto ylikuormittuisi ikävästi ja että se olisi mahdollista romahduksen alla jopa. Ja voihan tämä olla oikea riski ihan mahdollista sinänsä. Joten kaikki laitettiin sulkuun sinänsä. Okei, hyvät tarkoitukset sinänsä. Ja seurauksena sitä, että yrityksiä on menossa konkurssiin jonkin verran, ainakin no, ravintolapuolella ja matkailupuolella vähän, ainakin osa niistä on vähän tiukalla sinänsä. Ja valtio on ottanut hemmetisti velkaa, ja luultavasti osa ihmisistäkin pikavippejä tai niin kuin etelämaissa tapana, niin mafialta velkaa. Vähän huono ratkaisu sekin. Ja nyt yksi toinen asia on ihmisten terveyden heikkeneminen ja tätä seurauksena hoitovelka. Paljon on jouduttu lykkäämään niin kuin, no, mahdollisia hoitoja, syöpäseulontoja, ennaltaehkäisevää jotain hoitoja, leikkauksia tai muita. Paljon nämä on kaikki pahentunut. Tulee melkoinen jono, kun tämä pandemia hellittää. Toivon mukaan piankin, ellei tule joko jotain uutta variaatioita ja no, sitten ollaankin melkoisessa solmussa. Mutta tässä on nyt yksi, mistä ollaan hyvin huolestuneita, on liikkumisesta. Että tämä on terveyspommi, joka on miljardiluokkaa sinänsä, kun liikunta on vähentynyt. Ja kun kaikki kuntosalit, sisäliikunta, no, kentät ja harrastukset on seis. No, mäkin olen joutunut jättämään harrastukseni vähän tauolle tässä vaiheessa. Pyrin kyllä kumminkin liikkumaan kotosalla ja muuta vastaavaa, mutta mulla on jonkin verran tahtoa tehdä sitä, mutta kuinka monella muulla ihmisellä sitä on, saati mahdollisuutta. Ei niin hyvä juttu. Ja tämä ei ole vaan lapsista ja nuorista, niin kuin jotkut sanoo, että tämä ongelma koskee koko väestöä. Että nämä osa ihmisistä on tosi heikossa kunnossa. Niin kuin jotkut vanhemmat ihmiset, kun eläkeläisiä ja muita tulee, niin tämä tuo ongelmia. Monet ikäihmiset ei ole harrastaneet liikuntaa yli vuoteen, ainakin jotkut tutkijat sanoo. Eli no, tässä voi tulla melkoinen pommi käteen sinänsä. Mä hieman jään miettimään, kummasta tulee isompi lasku ja ongelma. Siitä, kun laitettiin kaikki kiinni sinänsä. Ja no, vai siitä, että tätä ei tehty. Ruotsihan koitti sitä toisella tavalla, ja sehän sai aika ikäviä seurauksia. Mutta me ei pystytä sanoa, että oliko pitkällä aikavälillä se hyvä vai huono. Ehkä se selviää jossain vaiheessa. Mutta tämän sulun seurauksena heikkokuntoisuus on pahentunut merkittävästi. Ihmiset ei enää liiku. Ja tämä tulee olemaan aikamoinen lasku tässä myöhemmin sinänsä. Mä mietin, että kumpikohan oli pahempi, tauti vai se hoito tai ennaltaehkäisy tässä vaiheessa. Se oli vaan, että täysiä niin kuin rinnakkaistodellisuuksia ei ole, että tätä voitaisiin testaa. Mutta Ruotsihan teki myös, että siellä oli paljon vapaampaa tilanne. Ei niin vakavasti otettu. Katsotaan, miten tässä käy oikeasti. Ja jotkuhan sanoi, että Etelä-Afrikka tai muuna siellä on parempi. Tosin paljon enemmän aurinkoa, ihmiset nuorempaa ja vähemmän lihavempia, niin ehkä tämä tauti ei niin pahasti iskenyt heihin. Tosin katsotaan nyt, kun tilastoja ja muita saadaan ja jonkinlaisia arvioita tulee. Mutta Suomessa tämä terveyspommi, joo, tulee olemaan hemmetin iso. Osa niin kuin vanhuksista ja osa nuoristakin, ne ei vaan enää liiku. Ja kun tämä on otettu elämäntavaksi, siitä on vaikea päästä eroon. Joidenkin mukaan menee puoli vuotta, kun ihminen rupeaa treenaamaan ennen kuin se oppii, niin kuin saa pidettyä sen päällä, ennen kuin se oppii sen säännönmukaisuuden ja koittaa tehdä niin jatkossakin. Eli tämä terveyspommi, mikä nyt on, siitä tulee hemmetinmoinen lasku. Ja miten se hoidetaan? Luultavammin printtaamalla rahaa lisää. Eli velkapommia jakoon vaan lisää, että tässä tämä nyt vältetään. Terveyspommiin sijaan, no, koitetaan virittää velkapommi, että saadaan se hoidettua. Sotkua on joka tapauksessa tulossa. Katsotaan vaan, miten paha. Ja jos olet oikeasti huolissa, tee 10 punnerusta nyt ainakin alkuun. Eikä pysy kuntos jollain tasolla. Tässä kaikki. Jatkuu.